Säätiedoitus merenkulkijoille 30.11.2012. Myrskyvaroitus. Suomenlahden länsiosa. Itämyrskyä aluksi 26 metriä sekunnissa. Suomenlahden itäosa ja Pohjois-Itämeren itäosa. Itämyrskyä aluksi 22 metriä sekunnissa. Kovan tuulen varoitus Pohjois-Itämeren länsiosa ja Ahvenanmeri. Idän ja koillisen välistä tuulta aluksi 20 metriä sekunnissa. Pohjanlahti, idän ja koillisen välistä tuulta 18 metriä sekunnissa. Saaristomeri ja Saimaa, idän ja koillisen välistä tuulta 16 metriä sekunnissa. Jäätämisvaroitus, jään kertyminen alusten rakenteisiin on kohtalaista. Suomenlahden itäosassa, merenkurkussa ja Perämerellä. Aallokkovaroitus Suomenlahdella ja Pohjois-Itämerellä. Itämeren itäosissa esiintyy aluksi kovaa aallokkoa, jossa merkittävä aallon korkeus ylittää 4 metriä. Veden korkeusvaroitus. Merivesi on Suomenlahden itäosassa ja yöllä myös Perämeren pohjoisosassa matalalla. Syvä matalapaine liikkuu Baltian yli tuolla. Odotettavissa huomiseen keskipäivään asti Suomenlahti. Itätuulta 18-22 metriin sekunnissa, länsiosassa vielä ylimmillään 26 metriä sekunnissa, vähitellen heikkenevää tuulta. Yöllä idän ja koillisen välistä tuulta 13-17 metriä sekunnissa ja huomenna iltapäivällä 9-13 metriä sekunnissa ja lumisadetta ja monin paikoin huono näkyvyys. Pohjois-Itämeren itäosa, idän ja koillisen välistä tuulta 17-22 metriin sekunnissa ja vähitellen heikkenevää tuulta ja yöllä 11-15 metriä sekunnissa. Huomenna päivällä 6-10 metriin sekunnissa ja lumisadetta ja monin paikoin huono näkyvyys. Pohjois-Itämeren länsiosa ja Ahvenanmeri. Idän ja koillisen välistä tuulta 16-20 metriin sekunnissa ja vähitellen heikkenevää tuulta ja yöllä 8-12 metriä sekunnissa ja huomenna päivällä 4-8 metriä sekunnissa ja lumisadetta ja moinin paikoin huono näkyvyys. Saaristomeri ja Selkämeren eteläosa. Idän ja koillisen välistä tuulta 12-16 metriä sekunnissa ja Selkämeren eteläosassa ylimmillään 18 metriä sekunnissa ja vähitellen heikkenevää tuulta ja aamusta alkaen 8-12 metriä sekunnissa. Lumisadetta ja monin paikoin huono näkyvyys. Selkämeren pohjoisessa merenkurkku ja Perämeri. Idän ja koillisen välistä tuulta 14-18 metriä sekunnissa. Huomenna vähitellen heikkenevää tuulta. Päivällä 10-14 metriä sekunnissa ja enimmäkseen hyvä näkyvyys. Huomenna Selkämeren pohjoisessa paikoin lumisadetta. Saimaa, idän ja koillisen välistä tuulta 12-16 metriä sekunnissa. Illalla ja yöllä heikkenevää tuulta aamusta alkaen 8-12 metriä sekunnissa ja etelästä alkaen vähän lumisadetta. Ja sää rannikkoasemilla tänään. Haapasaaressa lämpötila -3, tuuli idästä 19 metriä sekunnissa, heikkoa lumisadetta. Näkyvyyttä 1 kilometri. Kotka rankki -4, koillinen 17 metriä sekunnissa. Orrengrund lämpötila -3, muut tiedot puuttuvat ja vaskat. Emäsalo -4, koillinen 15. Kalpodagrund lämpötila -2. Eestiluoto tuulikoillisesta 14 metriä sekunnissa.
Harmaja -2, itäkoillinen 14, lumisadetta näkyvyys alle 300 metriä. Väkiluoto -1, itäkoillinen 26. Ja Pokasäärin tiedot puuttuu. Mikä vittu siinä on, ettei ne voi toimittaa niitä, saatana? Jussarö, -1, itä 27 ja pilvistä. Hanko, Tulliniemi, -4, koillinen 10. Russarö, -2, itäkoillinen 18. Veenö, -3, itäkoillinen 14. Ja Uuttö, -2, itäkoillinen 18. Puuksäär, -1, koillinen 19, Ristna, -5, itä 4, heikkenevää lumisadetta, näkyvyys 4 kilometriä. Kotka Sandön, 1, koillinen 5, 30 kilometriä. Rajakari, -3, koillinen 12, ja Fagerholm, -3, koillinen jotakin. Kumlinge, -4, koillinen 11, heikkoa lumisadetta, näkyvyys 1 kilometri. Nyhamn, -3, koillinen 16. Ja Märket, -2, itäkoillinen 22. Isokari, -4, koillinen 14 ja pilvistä. Kylmäpiilaja, -3, koillinen 16, heikkoa lumisadetta 6 kilometriä. Tahkoluoto, -4, itäkoillinen 9, pilvistä 20 kilometriä. Kristinan kaupunki, -5, itäkoillinen 10. Bredsääret, -5, itäkoillinen 12. Ja Strömmingsbodan, -5, itä 14. Alassaaret tiedot puuttuvat. Jumalauta näiden kanssa. Gallan, -8, itä 11, Tankkar, -7, itä 14, selkeää yli 50. Ulkokalla, -6, itä 17. Nahkiainen, -8, itä 14, ja Raahe, -11, itä 7, yli 50 kilometriä. Oulun Vihreäsaari, -10, itä 6, yli 50 kilometriä. Marjaniemi, -9, itä 9, selkeä 35. Kemi, -1, -7, eteläkaakko 14. Ajoksessa tänään kello 11, lämpötila -10, tuuli idästä 5 metriä sekunnissa, selkeää ja näkyvyyttä 11 kilometriä. Meriveden korkeudet tänään kello 11. Kemi -43 senttimetriä, Oulu -54 senttimetriä, Raahe -42, Pietarsaari -30, Vaasa -26, Kaskinen -14, Mäntyluoto -12, Rauma -10, Turku -7 ja Föglö +11, Hanko +-0 ja Helsinki -36 ja Hamina -86 senttimetriä. Aallonkoon korkeus tänään kello 10 Itämerellä oli 3,4 metriä ja suurenemaan päinhän toi on nyt tässä vaiheessa. Jos jotakuta kiinnostaa, minkälainen säätila ulkona, menkää katsomaan. Mä lähden nyt Röökille. Se on tässä merisää tältä päivältä. Kiitos seurasta ja hei.